asiantunteva osaava miehistö ja heillä on merikorttina tämä varhaiskasvatussuunnitelma tai esiopetussuunnitelma. He pystyvät tätä purkka eteenpäin. Nyt sen jälkeen käy, että puolen päivän aikaa koitetaan laituriin ja lytätään osa lapsiryhmästä siinä laiturille ja jatketaan iltapäivällä muiden jatkajien kanssa. Tämä ja nimenomaan eniten tarvitsisivat olla mukana sillä laivalla. Sitä hankalampi siinä mielessä, että me tulevat eteen. Leikki, hoito, pienet työt, oppituot. Näkemys on ollut yksilökeskeinen oppimisnäkemys. Ja kiinnostuksen kohteet, joiden pohjalta virikkeessä ympäristössä lapsi poimii sieltä kasvattajan ollessa taustalla ja tarvittaessa tullessa tukemaan itseään kiinnostavia asioita. Tämä on se malli, joka jos iltapäivällä pääsee rannasta sitten kerhoon, kenen kanssa sitä sitten siellä pidetään, on se malli, jota käytetään. Kiinnostus on sinänsä hyvä, mutta kiinnostuksen kohteita opitaan sosiaalisesti. Eli lapsi tuo mukanaan sen taustan, arvomaailman, ne kokemukset, jotka hänen lähipiirissään on pieninä häneen kiinnostuksina heränneet. Se, joka toimii liian yksioikoisesti ja yltiöpäisesti kiinnostusten varassa, on kasvattaja, joka pönkittää sitä taustalla, kiinnostusten taustalla olevaa sosiaalista kerrostuneisuutta ja myöskin sitä arvomaailmaa, jota se edustaa. Toiset tulevat laivalle. Päiväkotiin siis reppu mukana, jossa on kiinnostuksen kohteena, tämä on metafora, vertauskuva, näkkileipä ja pieni sulatejuustopaketti. Toinen tulee toisaalta, hänellä on reppu täynnä kuin Ruotsin laivan tai Tallinnan laivan voileipäpöytä. Kummallakin omat kiinnostukset, se heijastaa sitä, jota ei tietysti pelkästään kasvatuksessa, tasa-arvoisessa kasvatuksessa voisi ajatella olevan. Mulla on vielä yksi, mikäli tässä on mennyt tuulessa ohi. Eli tämän, kiteytän tämän edellä sanomani elinikäistä oppimista suuntaavaksi ihanteeksi. Ei tulisi pelkästään pyrkiä tyydyttämään tarpeita ja kiinnostella sellaista lapsissa, johon entuudestaan tai luonnostaan. Sen kautta tulisi haastaa kaikki lapset myös luomaan itselleen uusia ja synnyttää heissä kiinnostuksen kohteita, jollaisista he eivät muutoin olisi edes uneksineet. Annetaan vielä käsi Juhanille.